Taas mä hakkasin Roomin. Taas mä. Taas mä hakkasin tässä. Kävele, uskallatko kävele? Kävele. Miksi et kävele? Potki leikalla, kävelet luovutti. Nöytti, vittu. Vitun musu. Itse hakkaa kaikki sua. Älä jaksa. Vitun Roni, saatana. Joku vitun Peppi pitkä tossa. Mitä? Vittu homot vierekkäin. Ei ota. Minä vittu älä jaksa. No yritän nyt vähän lähettää verkkoon, kun mulla on nahka kirjalla. Bitch! Älä jaksa leiju. Tää jätkä leijuu aina pienemmin. Kattokaa nyt miten se tulee potkimaan. Vittu Roop oikeasti, please. Siinä on vittu homonaamio. Homous on paska-asia. Kato kun se yrittää. Nice, pleda. Huom, nice. Läppä oli hei. Vitun lissu. Hyvin nousee paita ja Samppu on väkivaltainen. Pojat hei!